Tämä on Haapauden jäteveden puhdistamo. Täällä puhdistetaan Haapauden kaupungin sekä Haapauden valion tehtaan jätevedet. Suomen mittakaavassa tämä on hyvinkin iso puhdistamo, eli vastaa asukas vastinluvultaan 70 000 asukkaan kaupungin jäteveden puhdistamoa. Eli puhdistustulos on ensiarvoisen tärkeä, eli että pääsemme meille asetettuihin raja-arvoihin. No, tämä on strategille hyvin, voisi sanoa, että tyypillinen urakointikohde, eli ollaan kunnallisessa jäteveden puhdistamolaitoksessa, joita me urakoimme vuosittain muutamia kappaleita ympäri Suomea ja jonkun verran myös ulkomaille, eli lähinnä Ruotsiin. Yhdessä Schneider Electricin kanssa olemme valinneet näihin käyttöihin kaikkein sopivimmat järjestelmät, laitteet ja ohjelmistot. Me toimitimme Slategille suunnittelun ja ohjelmoinnin kiinteistöautomaatiojärjestelmään ja Slategki asensi, teki sinne laitekaapit ja me teimme yhteistyössä Slategin kanssa käyttöönoton ja toimintakokeet. Käytännön ratkaisuna meillä täällä Haapaveden jäteveden puhdistamolla on toimitettu kiinteistöhallintajärjestelmä ja prosessinhallintajärjestelmä, jotka ovat integroituna yhtenäiseen järjestelmäalustaan. Prosessin automaatiotasoa on nostettu huomattavasti, mittaustietoja ja ohjauksia on huomattavasti paljon enemmän kuin aikaisemmin, eli päivystäjä nykyään pystyy operoimaan laitoksia jopa kotoa käsin. Haapauden puhdistamolle on saatu toimiva kokonaisuus, eli Slateg on pystynyt toimittamaan meille ratkaisun, jolla tämän laitoksen elinkaari on jatkettu hyvinkin pitkälle tulevaisuuteen, ja toiminta ja käyttövarmuus on nykyvaatimusten tasolla.